Huomenta kaikille. Ja hyvää uutta vuotta 2016. Täällä on aamu. Lauantai aamu, kun se on. Kello on 9 ja täällä sitä ollaan tässä viikonloppu tai uusi vuosi mennyt muuttaessa. Täälläpä sitä ollaan uudessa paikassa just. Siinä näkyy heti muuten takapihalla on tässä, niin joki menee tuossa. Tuohon noussuu kulmaa lohetti sitten. Jos lohia pistävät, niin tänne noussuu sitten. Tuossa on sitten hiekkaranta kesällä ja katsottapas vielä. Siellä näkyy vene ja tuossa on vene ja laituri on tuolla. Siellä. Siellä on musta murjani mennä. Huivi kaalassa muina miehinä. Okei, mä oon puita. Takka. Takka on puita jo. Takko on lämmitelty, pakkasta alkaa olla ja eilen tuli kyllä saannokin. Ensimmäisen kerran lämmitetty ja käytyy saunassa ja täytyy sanoa, että Tuossa on kasvattu tämmönen puuliideri. Tuossa on näkki tuo taalu ja tiellä on. Siellä on sitten tämmönen katos ja siellä näkyy volkkari ja joo, sinne otettiin vähän puita tuolta ja kyllä täytyy sanoa, niin heti ensimmäistä päivästä lähti, niin on kyllä tykännyt olla tiellä, että oma raaha ja kaikkea tämmöistä pikku touhumista on koko. Siellä on Läkmursu. Tuossa on sitten näkyy talloa eestäpäin ja tuolla on sitten kanssa aatotalli. Otetaan sitä myöhemmin. Ja siellä on tosi iästen lääni ja tontti mennään tuolta mistä talon takko tultiin ja tuolla se tuolla Ressumäki katoksen takana jatkuu ja tuolla näkyy leikkimökki ja tänne jatkuu. Kyllä passoo koirien juosta. Tänne jatkuu ja tuolta koko tuo alue. Tuota aettoa myöten tuolta. Hei! Tänne! Tule! Siellä on sitten kesällä on ihan kunnolla tuota nurmenleikkoa. Sen kummosempia on sitten töitä vaan ja töissä ollut jo viikot ja siinäpä se aika on vierähtänyt. Kahtakkeepas minkälaista maisemata tällä näkyy. Siellä ei ole kuule. Siellä sitä ei kuule oo niin. Kaiken maailman hippejä pyörimässä. Männätä. Tämmöstä pelttoa siellä männä ja maata ja mantoja. Siellä sitä ei kuule passoa olla. Minä sanon kaikille, että muuttakin kuule maasevun raahan, niin siellä se sielu lepää. Siellä savuu kuule tuprattaa kuule piipusta ja lähettää sisälle puita viemään ja takka lissällään puita tuossa ja näin pois. Illalla lämmitellään tuossa saannoja. Tiellä ollaan sitten katsotaan
Aato talli on tässä ja siellä on tilava talli. Siinä on sitten ruohonleikkuri. Tuolla sitä pöristellään sitten kesällä ja leikataan nurmikot. Siellä on tuo keskuspölyn imuri juttu. Tielläkin on sitten tielläkin pystytty sitten aattoon imuroin. Tiellä on sitten varasto. Varastotilaa ja siinähän noita näkyy vähän muuttolaatikoita tyhjiä. Kottikärrit ja tuossa on sitten kolme jätesäkillistä niin tuohia. Syttyjä kuule vähän. Näin, lähdet vasta pronopaistille. Nyt lähettää. Tulepa. Joo, se oli osa ykkönen ja myöhemmin laitetaan sitten video talon sisältä. Nytten aamusta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.